Tervetuloa takaisin! Ihan kohta päästään tuttuun tapaan kilpailun kaikkein jännimpään osuuteen. Viit, sano suustani. Tuomarit ovat nyt tehneet vaikean työnsä ja ihan kohta pääsemme julistamaan voittajat! Muistutukseksi, että siis 5 parasta palkitaan mielettömillä palkinnoilla ja myös suurlähetystö palkitsee oman suosikkinsa. Näin on. Kutsutaanpa heti ensimmäisenä suurlähettiläs John Junho jakamaan suurlähetystön palkinto. We would like to invite once again on the stage Ambassador Mr. John Junho to share with us the embassy's favorite performance. Ja toivotan, että siellä on nyt kilpailijat kuunnolla, että kun kutsutaan ryhmän nimi, niin... Wow. Okay, that's big. Hello. Yeah, I already mentioned there are many K things. You know, this is K food. So it's very almost impossible job to choose just one team because there are so many excellent performances today. So our embassy staff really had a big trouble to choose just one team. But anyhow. Our embassy's pick today goes to number one, U5. U5! Oh no! Woo! Congratulations. Yeah, congratulations. Yeah, Thank you. I'm not crying, you are. Paljon, thank you. Congratulations to U5. Ja nyt tosiaan kaikki kilpailijat, olkaahan kuulolla siellä. Nimittäin aletaan ihan kohta julistaa top 5. Ja vuosi toisensa jälkeen mua aina jännittää tämä sama hetki, just ennen kuin voitteet julkaistaan. Mutta mä oon kuitenkin varma, että kilpailijoita jännittää rutkasti enemmän. Samaa mieltä. Ja muakin jännittää ihan super paljon. Ja varmasti yleisöäkin jännittää täällä ja striimissä, että voittaako nyt se oma lemppari tänä vuonna. Jep, toivottavasti kilpailija on nyt tosiaan kuulolla ja asemissa tuolla. Eiköhän lähetä pikkuhiljaa julistamaan tuloksia. Eiköhän lähetä, kuulostaa hyvältä. Veikkaan, että tässä kohtaa kukaan ei jaksa enää odottaa. Jep, aloitetaan 5. sijasta. Ja 5. sija. Back Bay Dance Group! No niin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. No niin, kaikki paikalla. No niin, hyvä. Apua, mennään pois sieltä. Yes. Jääkää ihmeessä lavalle, mihin mahdutte. Yes. Sitten...
Yes, elikkä neljäs sija. Bebe X-Crush! No niin, yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, yksitoista, kaksitoista. Siinä, loistavaa. Yes. Sitten taas tilaa, koska näitä on ihan sikana näitäkin. Syli vaan. Apua, mä kierrän. No niin. Kolmas sija. The Trix! Kuka tuo? No niin, yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan. Jee, kaikki yes. Tulee! Tiivistys, tiivistys. Okay, jos me vaan suosiolla ollaan täällä, pysytään vaan täällä. Kyykätään sit, kun seuraavat tulee. Jep. All right. Eli toinen sija. Caution! Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan. Yksi puuttuu. Yksi puuttuu. Pitäisikö meidän mennä kyykkyyn? Siveyskyykky. I love it. Julkaistaanko täältä kyykystä? Joo. Me julkaistaan viimeinen sija täältä kyykystä, että meidän kilpailijat ei peitille liikaa. Ja meillähän on jäljellä enää vaan se ensimmäinen sija. Joku vuosi me juontajat vielä muistetaan tuoda neläliinat lavalle meidän kanssa. Joku vuosi. Joku päivä vielä. Okei, annetaan yes. Heistä, otetaan heistä kuvia. Mennään yes, tänne yes. Sivulle. Annetaan vielä kerran hurjat aplodit ja kiitokset vielä voittajille kaikille, woo! Kaikille kilpailijoille. Woo! No! Yes. Muistakaa te lavalla ja siellä bäkkärillä kilpailijat, että ilman teitä meillä ei olisi näitä kisoja. Just näin. Mm.
Tässä on sellainen. Mä en tiedä, kuuletteko te meitä enää tässä vaiheessa. Toivottavasti kuulette. Koska nyt me aiotaan kiittää meidän sponsoreita. Eli kiitos vielä. Isot kiitokset meidän sponsoreille, eli Givalle, East Asia Martille, Korea Housille, Lukalle, Jeppolle, Onnikomille, Bearille ja Etelä-Korean suurlähetystölle. Kiitos vielä jälleen iki-ihanalle Tiivistämölle, Tiivistämön henkilökunnalle, jonka tiloissa saimme jälleen järjestää nämä huikeat kisat. Ja tietenkin kiitokset myös meidän tuomareille, jotka täällä hilluu, ja vapaaehtoistyöntekijöille. Ja erityisesti striimissä toivottiin meidän lattian siivoojan fotokardia. Me teemme parhaamme, että saatte sen ensi kerralla. Lattian siivoojan leidistä tulee fotokard ehkä. Ja tietenkin isot kiitokset teille, rakas yleisö! Meillä oli kauhean kivaa. Oikeesti ihan superkivaa. Oli. Toivottavasti teillä oli kivaa. Ja nähdään ensi kerralla. Yes. Nähdään ensi kerralla. Näkemiin.